Yksinäinen kulkija vasteen yön selkää, kohti tuntematonta pimeintä metsää. Käyrin alla pohjoisen viiman. No niin, terve, terve. Meikäläisen nimi on Jonttu Loks ja te... Me tuloa uuteen videon pari. Tän video nimi on nyt sit tultu rokotukselta sulkuihin. Mikä rokote tällä kertaa minulle tuli. Tähän aloitetaan video. Joo, mä olin täällä tosiaan keskiviikkona rokotuksella just äsken tultu. Söin Hese-ruokaa. Ja siinä sitten video erikseen. Joo. Mut on tosiaan nyt rokotettu 2 kertaan. Ja... Joo. Kyllä, 2 kertaa rokotettu. Ja toisena mulle tuli Pfizerin rokote. Joo. Kyllä, mut on tosiaan nyt Pfizerin rokotteella rokotettu. Ja joo, ei oo aina vielä ilmennyt mitään sivuoireita. Tuskin ees tule, kun äitillä ei oo tullut, niin... Joo. Pfizerin rokote tosiaan annetti tällä kertaa. Ja mitä mä oon nyt oon ymmärtänyt, kun mulla on nyt 2 rokotetta annettu, niin nyt on kuulema sukulaisia voija humikseen vaatava tai ilman turvavälejä ja niin. Poispäin. Joo. Kyllä. Nyt olen saanut tarpeeksi vähän lomailua. Ja... Joo. Sitten vaan maanantaina töihin. Töihin reippaasti. Kyllä. Äiti osti muuta ipusallia. Joo, koska vanha on meillä jo loppunut, periaatteessa on enää
nivuskaina jäljellä. Mitäs kai nämä pestään, kun haiseekin pahalle. Onneksi on uusi kone, niin voi pestä. Joo. Onneksi. Mut no, otettu. Nyt ei enää stressata koronaa enää. Joo. Joo. Ei stressata enää koronaa. Voi ei. Nehän enää seuraa koronarokotteen jälkiseurauksia enää. Joo. Kyllä. Mutta hei. Se oli sitten seuraava videon. Se on sitten heippa.